Siinä vaiheessa, kun nyt Teemu latailee tänne servulle, niin... Oho, tää peli meinaa rippa. No niin, nyt tähän on tullut siis päivitys. Me nauhoiteltiin tossa ja silloin ihmeteltiin, että milloinkaan tänne tulee päivitys. Ja mitä ihmettä täällä on tapahtunut? Siis me ollaan nyt pelattu tunti tässä, ehkä. Varmaan joku sellainen. Ilman nauhoittelua. Ja joo, kaikki on muuttunut Teemu. Tää meidän ansa on nyt taas ihan hengissä. Häh? Joo. Siis me pelailtiin tossa, niitä ne rannalle juoksi jotain tyyppejä ja ne ilmeisesti oli mennyt tähän ansaan. Ainakin tässä niitä oli, sit huomattiin jälkeen. Mut hyvä tietää, että tää ansa toimii. Me voitais ehkä tehdä joku toinenlainen ansa jonnekin tonne muualle. Ja pääset sä nyt tänne servulle vai? Joo joo, älä huuda mulle, äiti. En mä huua. Ja tosiaan tänne meidän pihamaalle me ollaan tehty tätä aitaa. Me saatiin vihdoin viime meidän saunamökki valmiiksi. Uskomatonta, mutta totta. Joo. Ja täällä on yö. Täällä on todella pimeää, koita selvittää. Täältä mä tuun. Tuut sen taskulampun kanssa. Mut tosiaan päivityksiä tuli, ja muutamia pieni juttuja on korjattu. Mitä ne nyt oli, me katsottiin ne tos äsken läpi, mutta aika tosi minimalistista. Vähän tossa vedes uiminen on muuttunut, ja nyt pitää nykyään juoda, kuten näette, mulla on hirveä jano. Tossa on toi X ton vatsalaukun vieressä ton tipan kohdalla. Ja tänne tosiaan niin, mä nyt on kolme kertaa täytynyt sanoa, että tänne meidän pihamaalle on kasvanut sikana puita. Nyt mä sain sen sanottu, ennen kuin mä keskityn muuhun. Haluan nopeasti käydä kurkkaa äkkiä tuo meidän lentokoneen. Mikä tuolla hohtaa oikein? Se on varmaan semmonen ukko. Meidän lentokone hohtaa oranssina. Miksi? Onko se aamuaurinko? Se nimittäin ei, mutta tuolla on noit jätkiä ainakin. Niin. Moro, nähä. Tule nyt pois sieltä. Sä rupeat aina sooloilemaan. Tää menee aina tähän. Mä olen vähän kyllä. Mä tuun. Joo, mä voisin näyttää vähän itse asiassa, mitä tää näyttää, kun me ollaan pikkusen harvestattu tätä. Tää on vähän muuttunut tää näkymä, toisaalta nyt tänne on kasvanut taas näitä fucking risuja. No joo, on tää nyt aika tämmönen aukea alue. Ollaan saatu tänne sikana aitaa. Ja nyt tää tuntuu heti paljon turvallisemmalta. Niin muuten, Teemu teki tänne tämmösen gardenin, missä voi kasvattaa jotain. Pitääks niitä muuten kastella erikseen jotenkin? Tiiäksä? Ai mitä? Tarvitsetko sitä kastella? Niin, noita meidän kukkamaata. En mä ymmärrä, millä se pitäisi kastella. Eihän tässä oo mitään kastelukannuja tai mitään. No, hei, tää peli, sä tiedät, tää voi olla... Tää on kyllä aika ripulipeli, niinku tälleen siis... yleisesti ottaen. Tää on rikki. Siis se voi olla, että siitä tulee vaan painaa E-tä, niin täytyy kusee sinne. Mutta tota, en mä tiedä, täällä on jotain... valtakuntaan sisään, tää ovi ei nyt aukee mulle. Oot sä lukinnut tää oven, mutta oot sä vaihtanut lukot? Mä en oo tehnyt sille ovelle mitään. Me ei olla enää me... Hei, come on, et sä oikein. En mä pääs. Tää ovi on nyt ripan. Oho, noni, kiitos. Kävelet siitä läpi, noni, se oli jumis. Huomaatko, kun tänne on kasvanut näitä risuja ihan pirusti? Miks? No niinpä. Ja siis minuutti meni siihen, että me käynnistettiin tää tavallaan tää hosti peli uusiksi. No joo. Tässä puiden hakkaamisessa menee oikeesti ikuisuus, joten me päätettiin nyt sitten, että me lähdetään vähän pyörimään tonne. Me tehtiin muuten uudet kirveetkin. Joo. Crafted axe. Tämmöis. Eiks joku sun kommentteihin kirjoittanut, että kannattaa tehdä kivestä? Juu, sanottiin, että tää on niinku tehokkain kirves kaikista. Mä nyt en tarkistanut tämän kommentin paikkansa pitävyyttä, mutta tää on just semmonen peli, että vois ihan täydellisen hyvin pitää paikkansakin. Jep, vaikka siinä mitään järkeä. Mut siis täällä on saanut niinku, me ollaan tapettu bambeja yhdellä iskulla tällä välillä. Että on tää niinku aika lethal. Mut kerran mulla meni 4 iskua eikä silti kuollut. Niin. Tää on tää peli. Kaikessa randomiudessa on todella hyvä. Lähetäänkö sinne luolaan? Mä oikeesti, mä oon sitä mieltä, että me mennään luolaan. Mä muuten löysin tämmösen kattilakin, hei. Juu, niin mäkin löysin kattilakin. Hei, täällä voi muuten keittää vettä. Voiko täällä keittää tätä merivettä? What if? Moro. Let me try it out. Sitten meidän ei tarvi enää ikinä käydä siellä lammikolla. Käytiin tosiaan semmosella telttapaikalla, mikä on tossa aika lähellä. Ja siellä oli tommonen kattila jossain mikä tulessa. Mä en nyt ainakaan saa otettua täällä tätä vettä. No joo, tähän ei jää yhtään vettä, kun tähän ei jää. Veden alla. No, ilmeisesti annetaan olla. Mä käyhän tässä siihen nuotioon vai kiemmaan, jos nyt sattuu kuolemaan. Mä en tiedä, miten tässä käy, jos kuolee, niin hävitetäänkö me meidän kamat? Okei.
Vai pitääköhän meidän ottaa... Hei! Nyt mä muistin, mitä meidän piti tehdä. Aha, no. Se tota... Veden kerääjä. Nythän sataakin vielä sopivasti. Ah. Water collector. Mihin mä laitas? Mä laitasin no, tähän kokeile sitä. Nää on toiminut niin hyvin nää meidän snackibarit ja muut tässä, että... ja onneksi... Tää on vähän hakuammuntaa tää nyt, niin tota... Tää on... Oho, mä laitasin vahingossa tohon katokselle. Se on... Se on... Veikkaan, et se ei niinku vaikuta tässä pelissä kauheasti. Musta tuntuu, että tästä tulee vettä enemmän tän vittu mökin läpi. Juu, voi olla. Ai mä en nyt ottanut sitä yhtä kiveä täältä. No niin, bless. Tuleehan sieltä. Kato joo. Sä teit muuten tänne viimeksi tommosen... Mä en saa otettua yhtä kiveä. No niin, moikka. Rockholderinkin ja... Eikö mulla on aivan törkeästi, sun pitää laittaa tohon yksi kivi. Eikö mikä toi etujaskivi? Toi on semmonen kilpikonnan, voi perse. Sähän kannoit sellaista, jos niin kannoinkin, niin kai se jäi. Ei juma. Täällä on aina rannalla niitä, paitsi nyt. Miten tää nyt menee aina näin? Kilpikonnat. Pitikö sellanen vaan tappaa? Joo, ja sit siitä sai sen. Täällä on, täällä. Onks se kilpikonna? On, on tapas. Taas Teddy Edi vaan juoksee täällä paikoilla. Mihissä? Oho, äijä vähän teleporttas. Nähä. Siis mä oon nyt hakannut, niin. Miten sitä otetaan tästä? Eetä kai. Ei, ei tää kuole. Siis täällä, no niin. Sai 5 kertaa tolla super uudella, muka niin hyvällä kirveellä hakkaa. Joo. No kokeillaan, mä laitan sen tonne. Niin sit vaan toivotaan, että siihen tulee vettä. Mut oikeesti mä kuolen muuten kohta janoa. Nyt on toi tippaa ihan rip. Tippa T vai? Tippa T, tippa T. Mitä sä no, oikein siinä. Nyt mennään sinne lätäkölle. Mä nimittäin tietää missä se on about. Joo, eikö se luola ollut tässä jossain lähellä kans? Oli, käydä nyt ekaseen lätäköllä. Okei. Okay. Mäkin varmaan vedän yhden tota peuran lihan naamariin tai jotain. Ja... No mulla sitten... ei ois lihaa, voi vittu. Kaikki menee Kulas. Hyvin. No se kuoli yhdestä. Mitä ihmettä, tää peli on niin random. No, okei. Okay. Eikö se lätäkö ollut täällä päin? Oli se kai. Joo, oli. Purin piirtein. Ja arvaa mitä mun äänet taas rippas. Mä tapoin sen bambiin ja meni taas sellaiseksi diskanttiseksi. Täällä on ukko, voi saatana! Mitä? Täällä telttamestas. Missä muka? Kävelee tuolla persepaljana nytte. Lähti poispäin, tuonne viistoon oikeelle. Tuolla puiden seas. Mä en... Sano nyt mulle, et sä et nää sitä. Missä päin? Anna olla, jos et nää. Tässä on kato tämmönen ruumiskin maassa, joka on kärtsänny. On vai? Siis, onks tää peli nyt oikeesti näin ripannu, et sä et nää mitään näitä asioita, mitä mä... Joo, mä tän... Vai rippaanko minä? Jatsan hyvän jätkän tässä. En mä tii. Oliko täällä vettä jossain? Vähän eteenpäin. Tässä. Glunks, noin. Hui saa, taas alkoi sattumaan. Mä en tiedä, onko tässä niinku jotain sammakoita, jotka myrkyttää meitä vai mitä. Niin tähän muuten lisättiin eläimen ääniin kans. Se oli yksi oi! Niin, mitä? Tule pois sieltä nyt. Mä oon niinku tommos säärenkorkuisessa vedessä ja mä otan damagees. Pitäskö nää taas käydä läpi? Tää pitää joka kerta käydä läpi nää. Mä heitin sua kantapäähän tennispallolla. Ei ole leikin aika. Otapas nää emolevyt talteen. Ehkä okay. Me tehdään näistä joskus. Mulla ei mahdu enää emolevyvissä. Tota... Käydä siellä base campille ja sit mennään sinne luolaan. Ai omalla campillä? Joo. Joo, käydä tekee safkaa. Nyt loppu tissuttelu. Nyt valmistauduta ai, ja lähet. Ai, nytkö me ollaan niinku actionin äärellä? Nyt ollaan. Tää on se jakso, kun se tapahtuu. Mikä tapahtuu? Se, että mennään sinne ja huudat taas silleen, että mun pelikaato. Tai siis äänikortti kuolee. Älä nyt. Liioittele. Itse painoit kuitenkin jotain nappia väärin. Kuuluu vaan semmonen ja sit kuoli vaan jotenkin. Kyllä mä tykkään, että tää on tämmönen valosa tää meistä. Joo, tää on kiva. Ei yö oo kiva. Yö ei oo kiva, mutta valosuus. 5/5. Totta. Mä laitan totta. Oota hetki, mitä varmaan. No. Mulla on täällä yksi danger hetki. Microphone muted. Illallisen kun mä tapoin sen bambin. Mut ei, sitä lihaa ei ollut missään. Mä käyn hankin okay. Täältä uuden. Mä olen uudelleen syntynyt. Sit
vähän mouhota vanhemmille, kun tuli äsken kotiin mikki mutella ja mä alta pääsin pois ja tulin takaisin, niin mä olin niinku uudelleen syntynyt. Kaikki oli vaan ihan valkoista täällä. Aha. No niin. Tuli kotiin. Milloin sä muutat Teemu omillesi ja aloitat oman elämän? En mä tiedä. Sit kun sä rupeat maksaa mulle rahaa. Ai mä rupeen maksaa. Kyllä sä rupeat maksaa, mutta sä rupeat nyt maksaa mulle. Siis mähän nyt vaadin rojalteja siitä, että mä olen sun videoissa. Aa, niin joo. 300% tuloista. Ahaa. No eiks me puhuttu tästä aikaisemmin vai? Ei oo, kyllä sä vaan pistit pelataan kamalit. No okei, tän kerran. Tän kerran. Oi voi voi. Istu taas nyt hetkeksi, poika. Oh, mä näen sun suun sisälle! Oho! Mä Oi, mä näen sun... mä näen sun... Mitä minussa on? No, sulla on kieli ja sulla on... Mä näen sun nenäreijät kielen ja... Oho, mä painan kontrollia. Aha, siitä mä näen sun niskakarvat. No, nyt sä menit eri no, paikka. Niin. Sulla on vähän tommonen kökköparta, kun mulla on nää asetukset aika lovilla. Damn, I'm ready, man. Lähetään mennä. I am ready. No... Mennään nyt kattoon. Mennään sinne luolaan joku, nyt vähän. Siis aika moni on sanonut, että sinne kannattaa mennä. Sieltä löytyy kamaa, mutta joku sanoo, että sieltä löytyy pelkkiä suklaapatukoita. No, nekin käy tällä hetkellä. Niin. Toi alkoholin... Mä aina kerään kaikki noin viinapullot, mitä löytyy, mutta on ihan turhia kuulemma. Ne vaan loveraa energian. Tässä on tää pyhä puu. Holy tree. Missä päin se oli muuten? Se oli tästä vähän... Mä se oli vähän vasemmalla niinku. Joo. Ollaan me kans vittu hyvään paikkaan löydetty tää meidän kämppä. Joo. Tää päätet on laitettu. Se oli tässä. Tässä se muuten on. Tässä. Aha, kato. Meikö sä eka vai? Noni, ole hyvä. Nähdään toisella puolella. Hyi saakeli, tää on kuumutta. Tulet sä sieltä? Tulen. Mä uskaltan tulla heti, kun viimeks kävi silleen, että mä jäin jumiin. Okei, hyvä. Mulla on nyt... Nice thinking. Lighter päällä. I'm scared man. Mulla on flashlight. Mulla olisi pitänyt käydä uimassa, fuck. Tää... Hyi helppi. Kuulet sekin tätä musiikkia. Hyi kuulen. Hyi, tuolla roikkuu jotain äijii. Aivan homona tuolta katosta. Katoppa. Jep, ne on niitä lentokoneessa olleita. Nyt tehdään päätös. Jos täältä tulee joku vastaan, niin hakataanko me sen? No, joo. Tossa on jätkä! Tossa on jätkä! Se oli viimeksi siinä. Juu, se kattoo nyt toisen suuntaan. No hakataan se vittu. No hakataan se. Otta! Ei sitä se kiinnosta. Sitä ei kiinnosta. No niin. Se nyt rupes. No niin. Nyt lähe. Millä mä nyt hakkaan? Missä se on? Sun takana. Ah! Ah! Se pomppii vaikka kuin kovaa. Miten ei tuo osu vittu? Mä kuolen. Teemu. Onko sun vähän elkku vai? Oi. Kuoliksä? Eetu kuoliksä? Ei. Äänet kuoli. Voi perse. Eetu! Mä paransin sut! Rippasko sillä oikeesti äänet taas? Vittuun täältä! Mitä mulla on kädes? Mulla on se ruumis kädes! Minne meidän pitää mennä? Sale, mä rikkoin Eetu äänikortin taas. Kattokaa Eetu, kun se kiipee tuo. Oi voi. Vörtti. Tää oli hyvä. Tää oli hyvä kokemus meille kaikille. Tää kasvatti meitä. Noni. Ines komistus taas lepää. Rip. Oh, mä tipun takas! Aaaa! Mä tipun! Oh! Oh, noin. Sinne se äijä vaan lähti kikkeen. Oman kodin turvaan vaan näköjä. Mun rupes vaan lagaa, että peli ihan sairaasti sen jälkeen, kun käytiin tuolla. Moro. Ei ollut kyllä yhtään vörttireissu. 0% worth. No
Me istumaan. Niin se Eetu meni. Eetu, onks sä? Eetu. Missä Eetu on? Tuo. Ai ai. Can't hear shit. Ok. Save. No niin. Nyt disconnect. Asia kunnossa. Uhuh, mitähän tolle Eetulle nyt koko ajan tapahtuu, ei mitään noni, järkeä. Noni. Nyt, heti kun, siis toi peli rikkoo mun äänet. Aha, okei. Okay. Siis siinä kun se tavallaan alkoi se semmonen tin musiikki siitä, kun se niinku niin. Heräs se ukko. Niin. Niin siinä vaiheessa niin meni kaikki mutelle. Ihan kaikki sinä ja peli ja... Mitä ihmettä? Miten tää voi rikkoa niinku loputkin niinku elämästä? Ei ollut kyllä yhtään vörttireissu. Siis... Tuli oikeastaan aika jännä olla siellä, kun saatiin tapettua siis... sen. Sä kuolit, mut mä paransin sut. Joo, siin mulla luki 6 days survived, isolla tossa noin, punainen ruutu. Sokeli. Mut sit mulla oli semmonen medic-kuva siinä, mä vaan painoin E-tä ja sit sä olit taas iloisesti elossa. Sait sä niinku tapettua sen tyypin vai? Sain. Mä tapoin sen, sit mä paransin sut ja lähettiin kike. What the fuck? Oliko siellä enempää niitä tyyppejä? Ei näkynyt yhtään enempää, kun se yksi jätkä. No mennäänkö takas sinne saman tien vaikka? Mennäänkö takas? Koska... otetaanko samaan jaksoon vielä? Joo, tää on nyt 15 minuuttia mennä. Mennään, mä laitan sut tosta, jes. Eli nyt selvisi se, että se ei ollut mun vika, kun sulla rippasi äänet viime jaksossa. No ei ripannu sun takia. Tää, kun niin mentiin sinne luolaan, niin se oli se joku juttu. Mä en tiedä, Forest vastaan AMD, Ribs. Ei tykkää. Ei tykkää. Katsotaan nyt, mitä kävi. Se kuoli se jätkä sieltä. Se oli aika pitkään jäissä. Mä vaan hutiloin menemään ja sit tuli punainen ruutu. Ja siinä luki, try to upgrade your weapons. Ei muuten oteta sitä kiviakseen enää käyttöön. Se otti joku 80 iskua. Mä joutuisin sen jälkeen, kun sä kuolit. Mä hakkaisin sitä varmaan 15 kertaa vielä. Okei, okay, eli niitä vastaan... Normikirves vaikka. Normikirves, okei. Okay. Mulla on se moderna akse, niin mä otan sen vaikka. Joo. Mä tuun sua vähän vastaan sitten tonne sinne mestaan, missä... Onks siellä pimeät? Ei oo, kyllä täällä on vielä päivä. Okei, okay, hyvä. Mennäänkö suoraan sinne nyt sinne alas? Mennään. Toivotaan, ettei nyt rippaa äänet taas. Kunhan sieltä ei tuu ketään vastaan, eikä lauka, siis triggeröi jonkun musiikin. Niin. Triggeröi rippauksen Eetun koneeseen, niin... Mä en ymmärrä, mitä ihmettä tossa tapahtuu. Mun täytyy kyllä googlaa, onks tää on jollain muulla. Ja millä logiikalla niin kuin joku peli voi rikkoa periaatteessa muut Windowsin äänet? Joo, siis koko kone meni hiljaiseksi. Siis kun mä nautan tossa OBS:llä, niin tossahan on tommonen palkki, mikä vilkkuu aina sitä mukaan, kun sä puhut joo, tai tää jo. Peli tekee jotain ääni. Niin se menee niinku, se vihreä siinä, joka liikkuu, menee tonne ihan maksimiin. Ihan maksimiin, silleen, että pysyy siellä. Tavallaan se jotenkin syöttää mulle jotain error-ääntä sieltä, mutta mä en itse kuule sitä. No toivottavasti se kuuluu siinä video, se rikkoo kaikkien korvat. Ei ainakaan viimeksi kuulunut, en tiiä. Toivot. Jännitys tiivistyy. Mä oon tässä nyt tän luolan suulla, niin... Okei, okay, mä oon täällä, mä tuun tässä. Otetaan nyt muuten nää normikirveet käteen. Joo, mulla on jo. Jos se jätkä on taas siinä, niin mua vähän harmittaa kyllä. Niin, toivotaan muuten. Että ei ole. Hetkinen, ole miten mä saan muuten ton taskulampun käteen? Mieluummin se kun tää. Niin. Moikka. Mä tuun perästä. Tää kuumottaa. Tää on kyllä, mut siellä oli ihan sikana kaikki laatikot ja muuta, että mä toivon todella, että se nyt... Joo, mutta musiikki, mikä tässä alkaa, kun tänne kiipee ja... Sit kun joo, se joo. Vähän silleen lagaa ja on kauhean hämärää ja toi punainen valo. Mistä ne on saanut jotain punaisia valoja tänne? No, tää flare-juttu kai. Hätälamppui täältä. Ei saakeli, tää on... Se jätkä on taas täällä! Ja nyt se huomas... Oo! Sairaan nopea jätkä ja mä kuoli! Ja sinne meni äänet. Eetu. Ei. Olikohan Eetu kans? Onks tää edes Eetun servu, missä mä oon enää?
Forest, fix your game, please. Mitä? Tää on mielenkiintoista. Ah, täältä se punainen valo tuli. Ah, okei. Okay. Interesting. Ei, kyllä Eetukin rippas tuolla. No niin. Mäkin kuulin. Sä kuolit heti. Mä otin yhden iskun ja mä kuolin. Mulla oli melkein täydet elkut, mä otin yhden iskun ja kuolin. Mitä jätkä siellä oikein on? Oi jukra. Nyt rippas moti. Onks tää nyt näin, että me ei voida enää vittu, ainakaan mä en voi lähteä sinne? Juu ei, en mä, no en mä kyllä yksin tonne lähde noit jätkiä hakkaamaan. Voi vittu. Mä en taju. Kaikki meidän kamat hävis. Me ollaan alkupisteessä. Mut tiedätkö mitä? No. Kaikki kamat on tallella, koska ei seivattu sen jälkeen. Oh, yes! En ois enää ikinä käynnistänyt tätä peliä tämän jälkeen, jos meillä olisi kaikki mennyt. Oi Jeesus. Kyllä mä niinku huomasin nopeasti, kun sinne ehti katsoa, niin on nää kotikuvakkeet oli vielä täällä. Et kyllä niinku nää kodit on täällä. Et kamat olisi tietty mennyt, mutta nyt kun mä katson mun inventori, niin... Juu, mulla on kaikki. Noniin, loistavaa. Täällä on niinku, mitä nyt olisi menettänyt? Kaksi flareja, no joo, onhan täällä pattereita vaikka. Niin, no mun esimerkiksi tää hyvä akse, tää moderno akse ja sit kaikki nuolet ja jouskari. No joo, okei. Okay. Näet tos vähän ollut semmonen pikku motimenetys. Joo, okei, okay, no en mä tiedä kantaaks sun juosta tänne, jos nyt lopetetaan tää jakso tähän. Joo ei. Koska, haluisko joku tässä vaiheessa auttaa meitä kertomalla, että jos on mahdollisesti ehkä tuo sama ongelma, ja jos ei, niin onko täällä muita paikkoja, mihin mennä, koska tuntuu nyt vähän turhalta, jos me ei tonne voidaan enää mennä. Niin, mä sytytin mun kirveen tule. Ro. Sä kokeilit sitä. No hei, onneksi olkoon se toimii. What the fuck should we do next time? Poltan itseäni! Mä muuten katon, onks meillä täällä tätä puhdasta juomavettä. Tää mitä? Sun... En mä palaa enää edes, ota nyt ihan rauhassa. Tää sun tekemä juttu on täysin tyhjä. Eikö se ole vielä täyttynyt? Ei oo täyttynyt. Okei, okay. No positiivista on se, että meillä on kamat. Jep. Ja päästiin nyt ainakin kokeilemaan, että nyt tiedetään, että ei todellakaan mennä enää ikinä tonne. No ei. Mä en tajua mikä tossa on. Mä selvittelen sitä, jos joku tietää, niin voi kertoa vielä kommentteja. Joo, pitääkään sinne mennä tyyliin kuin palavan nuolen kanssa ampua sitä takaraivoa ilman, että se huomaa tai jotain. Todennäköisesti. Niin, tai sitten me jotenkin upgradeataan näitä aseita. Hei, joku voi niin, ja jotain armoreita. Joo. Kiitos, että katsoitte tämän kivuliaan jakson ja vain kiitos kammat olla talleilla. Kaikki on vielä pelastettavissa. Kyllä. Tai oli pelastettavissa. Omat jatkuu. Omat jatkuu ensi kerralla. Nähdään. Moro. Moi.